Tri. Kolme. Upoznavanje. Tutustua. Bok. Hei. Dobar dan. Hyvää päivää. Kako ste? Mitä kuuluu? Jeste li vi iz Europe? Europe. Tuletteko te Euroopasta? Jeste li vi iz Amerike? Tuletteko te Amerikasta? Jeste li vi iz Azije? Tuletteko Aasiasta? U kojem hotelu ste smješteni? Missä hotellissa te asutte? Koliko dugo ste već ovdje? Kuinka kauan olette olleet jo täällä? Koliko dugo ostajete? Kuinka kauaksi aikaa te jäätte? Dopada li vam se ovdje? Viihdyttekö täällä? Jeste li vi ovdje na godišnjem odmoru? Oletteko te lomalla täällä? Posjetite me jednom. Tulkaa käymään joskus. Ovo je moja adresa. Tässä on osoitteeni. Hoćemo li se sutra vidjeti? Nähdäänkö huomenna? Žao mi je. Imam već nešto drugo u planu. Olen pahoillani. Minulla on jo muita menoja. Bok. Moikka. Doviđenja. Näkemiin. Do uskoro. Näkemiin.